Kiitoksia. Kun on näin hyvä sää ja ette ole elämäntapa alkoholista ja selvästi ikään näin pikaisella vilkaisemisella voi nähdä sen, niin voitte riittävissä määrin, mutta ette aivan täysin marinoituen oleutua seuraavaan. Sillä se väittää, että huominen on kaukana ja kyllähän siihen on monta tuntia. Lukko pesääri koessa mietti Gudmundsson. Nyt viikinkien jälkeläinen polvillansa on. Kun silloin öitten kylmettyä se talo vallattiin. Pien ikkunoistaan katsottiin sen kymmeneen poliisiin. Vaan missä täällä työstään oman todin saadaan. Kun vain jossain Kiinan maalla kauppa jatkaa kasvua. Jos me sieltä megafonin siihen huomioon. Vaimo laati muistossa vihkipalalle.